ekana totta kai kävellään huoneeseen sisään. No niin. Olemme saapuneet huoneen sisään. Nyt seuraava steppi on laittaa ovi kiinni. No niin, mistä mä aloittaisin esittely? Vaikka tuolta. Ekana meillä on tommonen ringlightti. Millä voi kuvaa tuo, voi laittaa kännykä ja sit voi kuvaa, tiettekö, vaikka TikTokia tai likeä videota. Käykää seuraavaa TikTokissa likeä, hyvä mainos tähän väliin. Mites muuta? Hieno tölkkikokoelma ekana niin. Ja tommonen toinen kuvausjuttu. Meillä on vähän kuvausvaloja niin sanotusti tai tämmösiä wish-versiota. Eli meillä on Ikean tämmönen lamppu, missä on tommonen pyörivä ledipallo. Tekee tämmösen siistin kattokuvion. Jatketaan tää room touria. Tossa tosiaan on säkkituoli, minkä päällä voi istua tai laittaa aika kamoja, niinku mulla nyt on tossa jotain kamoja. Tossa on Arotsin tuoli ja siinä on näköjään sukka. Nyt sinä sukka saat lähteä. Tää huone näyttää paljon likasemmalta, jos täällä on sukka. Niin, nyt sukka on tossa oven välissä, mut joo. Ei, nyt esitään pari muuta juttua. Eli tässä on mun hylly. Tämmösiä tauluja. Sitten meillä on tottakai kuumina päivinä tuuletin. Käytössä tai mulla, mitä meillä. Ja nyt mennään siihen ihan grande finaaleen, eli koneen esittelyn videoon, tai no koneen esittelyyn klippiin. Ekana tässä löytyy kakkospuheen Honor View 20. Istutaan tähän mun niin sanottuun pelituoliin. Kuulkaa sitä ASMRia. Nyt alkaa se tärkeä esittely, eli ekana meillä on tossa mun puhelin. Tuolla on mun kone. Sitä olette varmaan halunnut jo pitkään nähdä. Eli nyt me kerrotaan niinku tarkalleen, mitä siellä on sisällä. Ja siellä on sisällä, mitä me varmaan kysytte. Niin ton sisällä on RTX 370 i7-9700K ja sit kaikki random prosessorijärjettömiä tuulettimia tämmösiä, mitä teitte varmaan kiinnosta. Näppäimistönä mä käytän tämmöstä Ducky 1-2 Miniä. Kuulokkeet, mulla on tommoset perus HyperXen. Taas teille vähän ASMRää tässä. Final Mousein hiiri. Eli toi mun päänäyttö, joka on tossa noin, niin se on tommonen AKin joku 144 Hz näyttö. Tossa on kakkosnäyttö, tommonen joku Samsungi, maksaa 69 euroa. Ja tossa on myös tommonen hieno valo. Niin täältä tosiaan näyttää, kun kummatkin näytöt on käytössä. Kone, näyttö ja näyttö. Hiiri ja toi. Mut joo, kiitos erittäin paljon, että katsoit tämän videon. Jatka mun kanava ja käykää seuraamaan likeissä ja TikTokissa ja Instagramissa. Ja Snapissakin voi lisätä. Noniin, ensi kertaan. Moi.